Ei saatana. 101. Lapsi tajuton, tekijä paikalla. Ei tiedetä, miten tekijä reagoi. Lähestytään varoen. Pitää tsekata tuon tyttö, me voidaan ootella. Ei ootella. Mä puhutan sitä, yritän saada antautua. Joo. Kokkaa se sivusta, puutu jos on tarpeen. Joo. Et tuu tänne. Mä haluun vaan puhua. Et tuu lähemmäs. Aamu pitää saada hoitoon. Missä kunnossa se on? Te ette vie multa mun lasta. Sä saatana kuiskit Lauralle, että jättäis mut ja muuttais pois. Vittu, te ette huijaa mua. Kukaan ei huijaa sua. Hoidetaan aamu kuntoon. Mietitään muita juttuja sen jälkeen. Jos aamuun sattuu, se on kaikilta pois. Okei? Okay. Laske se veitsi maahan nyt. Mä tuun hakee tytön. Laura, laske se veitsi heti tai poliisi ampuu! Paikalle ja heti! Aamu! Äiti! Missä äiti?